kun pitää käydä kattoo. Täällä ei oo mitään sähköistä tulospalvelua. Pitää koko ajan mennä tuolta kattoo. Missä pitää ajaa. Ja tällä mahalla kun mä juoksentelen ympäriinsä, niin mä oon jouluun mennessä painan 50 Ei oo kohta tuollaista mahaa. Ei oo mahaa enää. Elintaso laskee. Niin täällä on vaan se pistejärjestelmä homma. Se on joku todella outo. Ei vaan ekasta erästä voi jäädä hölläillä. Niin, nyt on pakko ajaa loppuun asti. Ja joutuu ajaa joka erä. Tää tulee hirveä määrä eri, jos kaikki on. Vissiin 4 joutuu. Oliko se 3 jo alkuun? 3 alkuerää ja siitä 6 parasta menee pisteillä finaaliin. No. Sinne täytyisi kerätä. En usko, että tuottaa ongelmia. Mitäs se Ylisakia sanoo? Kuka tulloo toista? Se on just näin. Siinä täytyy olla tosi hyvä, jos keksii paremman selityksen kuin me. Se oli vaan nyt jostain syystä mennyt rikki. En tiedä miksi. Niin mikä sieltä meni rikki? Se neulaventtiin toisesta kaasarista. Niin laitoit sillä lailla hellästi sitä. Et vasaraa. Ei, kun siis silloin kun se oli irti ja se juttu, Tervetuloa tänne Meidälän urheiluautoiluun. Ehkä joku hommi. No heti kun tulee käymään, Niin no, tää on kyllä paha, ei pidä tänne. Se on se jatkuva OHC-kehuminen, niin se No, kyllä, no. se alkaa jo vähän käymään hermolla vai mitä? Ei me nyt tähän lähetä. Eikä muutenkaan kemora. Se vähän. Ei tarvinnut niillä tarjouksilla kotiin vielä. Niin, ei tarvinnut joo. En tiedä, jo mun niin sanotun vaatimattoman uran aikana, niin ei oo kyllä vielä noin paljon ollut ostotarjouksia mistään. Onko toi, eihän tuota olla ikinä missään? Ei noin paljon vissi. ostotarjouksia. No laskettiin, että Vetelin UA teki jonkun vajaa 15 000 euroa rahaa. Hyvää bisnes. Pelkästään sen Tarletin. Niin. Martin järjestys. Tässä vaiheessa.
toinen on kolmas. on mennyt ihan hyvin. Nyt on mennyt ihan. Ei ollut mitään ongelmia, et sen kun on ajanut vaan. Molemmista eristä voitot molemmille kuskeille. Joo, se on ihan. Sitähän tänne tultiin hakemaan. Ja kyllä tää niinku tiedettiin jo etukäteen. Niin, ainut on, että molempien piti päästä A-finaaliin puhtaalla ajolla, mutta nythän joutuu enserässä jo Joni nöyrtymään. Niin, nää se on sama erää jouduitte Ei kolme. kattoi pois sit, jos mä hävin.
Katoin sitä, että no hyvinhän se lähtee, ei sanotaan, että ihminen menee kallella ja sulla molemmilla menee linjaa. Lähti Sinne... Kallen kanssa niin hyvin, että se sanoi, että sitä rupesi joku painaa saman tien. Mun eturengas vissiin osui sen eturenkaan, että mä hyppäsin tavallaan niin siihen päälle. No, mä katson, kun molemmat Joo, niin me meni- jäätiin jumiin toisiin. Molemmat liuku sinne, kun mä katson kohti oltiin siellä keskialueella molemmat. Ei voittoa tullut. Ei ihan ei tullut, että tuli pikku kolari siinä. Hammastanko meni rikki, mutta koitetaan nyt vähän oikasta sitä. Ratti oli niin vinossa, että ei aina tiennyt mihin pitäisi mennä. Yleisesti voittoa. Ja se muuten paremmin. Niin, kyllä. Se on vissiin sama kaava, että pitäisi ensin alkueristä pisteitä ja sitten. Voi se olla, että siinä kun Joni ajoi sun päälle, että se meni jo siinä toi hammasta. Ai niin kun se jarrutti mun eteen. Niin, kyllä. Niin, Se voi olla, että se kato siinä meni. Joo, ihan Vähän on jälleen tässä Savon makkaashommissa. No, kyllä se tästä. Täytyy syödä pari banaania. Ei tässä nyt muukaan auta. Ihan hyvin ajettu, ei voi mitään muuta sanoa. Ihan rehellisesti otti nyt Kävi kyllä, täytyy sanoa, että sellainen virkavirhe kävi kyllä, että mä katsoin, takalasi on oikein hitunsaa mefleksiä. Niin mä katsoin tuosta peilistä, että no ei tuu ketään ja aloin vähän otteleetiin ja pelaa varmuuden päälle. Sitten vasta kun menin tuonne hevosen kenkään, kun joku tuli oikein huolet konttiin. Jaha, no se on mentäväkin vähän kovempaa. Oli niin, näillä oli lähettäjän kanssa sellainen sopimus, että mä näin kun näytti peukaloa, niin Joni lähti siinä vaiheessa lippu kun heilahti, niin muu. Siinä oli tämmönen. Kakkera suosi. Että voi 1000 tallin könttillä sitä meidän mennä.
No niin, tervetuloa säkin. Saat säkin. Autotamakeskus Hilja, etukäteen Varkaaniluokka 8. Kalliorinjalla alainen urheilualueelle, eräpakureisi koodi. Kiitos. 7. Pakkuriainen koska urheilualueelle Saarikkorainen. 6. Mikko Koskinen Heinolan urheilualueelle kiinteistöhuolto Vierasalo. 5. Paavo Köykänen Hanseudun urheilualueelle Rentapeä B. 4. Jukka Matilainen Mäntylän moottorikerros Luuteen Motor O. Ja podiumille 3. Kari Rielalainen urheilualueelle toinen Arjo Rapelin Heinolan urheilualueelle EVK-luokan voittaja Joni Ahala Heinolan urheilualueelle etämiehen O. No niin, kiitos.